yhdistelmää. Tässä olisi sille paikka, mutta ei vielä tässä kisassa ottaa varman päälle. No niin, ja juuri kun... ...hieman sisäkaarelta, mutta tämä ei mun mielestä kovin pahasti. Nyt sattuu. Nythän loukkaa itseään. Todella tuli suoraan lantio edellä jäähän ja kyllä tuo jää, se on vaan kova alusta kaatua. Taistelee kuitenkin eteenpäin. Ihana.